Ukkoshyppy! Tervehdys, kansalainen! Toivottavasti meteorooppinen sisääntuloni ei tuottanut vahinkoa. Hyvä, hyvä! Ukkoshyppy ei erota ystävää vihollisesta. Se vain tuhoaa. Okei, mulla oli kerran perunapyssy. Tää toimii varmaan samoin. Murray saa sut taas pelkäämään. Voin olla iso, enkä yhtä välkky kuin toiset. Mutta mä en ole surkimus! Töitä! Se vasta on suomen kielen rumin sana! Olen pieni lehmä, leppoisa. Kun sä muhun kosket, mä hakkaan kaikki! Haa! Hienoa, Maiki! Ei se mitään, et vaihdoit kanavaa, mut sä vaihdoit koko maailmaa! Hei! Toi työkalupakki laittoi ilman virtaamaan! Ja jalat toimii! Sun nimes on pian romumetalli, jos et ala vastailla! Veljeni on kadonnut! Toi Darius on ihan ihme-tyyppi. Lähdetään jo! Siistiysfriikki! Vihaa tulevaisuutta! Mitä tosta? Saispa puupylvää ja harjoitusnuke! Anna tulla vaan! Saat vanha kunnon kilpparihöykytykseen! Olis pitänyt arvata, että sun ruma naamas on tän takana, Shokanabo! Mitä sä teitkin veljilleni? Muuta heidät takaisin! Heti! Täältä tulee Chris! Nyt jäit kiinni. Mahdotonta. Olet Kaidenin poika. Sua anteeksi. Kenraali Alistair Ashmouth. Lombax Pretoriaanien 4 pultin maistraatti. Edistyneen Lombax-tutkimuksen vanhempi neuvoston jäsen. Ja sinä, poikaseni, näytät aivan isältäsi. Kaiden ja minä olimme ystäviä. Hän oli suuri Lombax, fiksuimmasta päästä. Hän uskoi ensimmäisenä ulkopuolisena suuren kellon olemassaoloon. Kello on hyvin epätarkka käännös Quantosin riimuista. Sanatarkasti se menee ajan vartija. Mutta kyllä, minä uskoisin näin. Katsos, fongoidien perimätiedon mukaan zonit ovat ajanvartijoita. Jos ystäväsi on yhteydessä heihin, hänellä on oltava rooli sen toiminnassa. No, minne olen laittanut ne inputin jutut? Joskus universumilla on kierohuumorin taju. Tässähän ne. Isäsi leijusaappaat. Oletko valmis harjoittelemaan? Hälytys! Hälytys! Onko siellä ketään? Olen Subdac Towerilla. Starscream juonii taas kataluuksiaan. Maaorava vahvistaa sen, mitä arvelin. Paitsi että Silppuri on rakentanut portaalin kyberavaruudessa, hän yrittää realisoida itsensä oikeaan maailmaan. Ei, hän taitaa viritellä portaalia näiden viattomien olentojen avulla. Ne ovat koekanineja, joita hän tarvitsee muuntokoodin viilaamiseen. Siksi tämä tavallinen maaorava on paha. Se tarkoittaa, että se portaali toimii. Silppuri tulee ulos ja täysin todellisena. Eli häntä ei voi pysäyttää data-aseilla. DNA näyttää kehittäneen jonkinlaisia fotogeemisia mutageeniominaisuuksia. Se syö valoa. Analysoin tämän pienen säiliöpalasen. Se on Dutroniumista tehtyä seosta, joka on käsitelty turvalliseksi. Dutronium on yksi universumin räjähdysherkimmistä materiaaleista. Saari on varmistettu. Me tuhottiin Jenin sauva ja Jenin yritys muuttaa armeijansa Anacondraiksi meni päin prinkkalaa. Voi hyvin. Se on muuttunut, mut eikös me kaikki olla? En mä olisi edes halunnut teidän poikakerhoonne. Näin se menee. Suuret rakkaustarinat päättyvät aina onnettomasti. Ja vaikka muuttuis, ei haittaa. Joskus pitää vain mennä virran mukana. Mestari Tikula on tarina. Kerran Skorpionin tarvitsi päästä joen yli. Hän pyysi sammakkoa kuljettamaan selässään. Sammakko kysyi, mistä tiedän, ettet pistä minua? Skorpioni lupasi olla pistämättä häntä, joten sammakko otti sen selkäänsä. Puolessa matkassa sammakko tunsi piston selässään. Skorpioni pistänyt häntä. Pian myrkky vaikutti ja molemmat alkoivat upota. Sammakko kysyi, miksi teit sen? Nyt me molemmat kuolemme. Ja Skorpioni sanoi, tein sen, koska se on luontoni.
Uskon, että useimmat ihmiset tarttuvat tilaisuuteen olla niin hyviä kuin voivat, miettimättä. Selvä. Lopetetaan tämä sitten! Pitäisi kai aloittaa ihan alusta. Olen Sly Cooper, ja olen varas, pitkästä varkaiden suvusta. Varkaus oli perheyrityksemme, ja business kukoisti. Olisinpa mä nähnyt, mitä siellä on. Kokonainen varasto suvun saavutuksia. Olisinko ollut sen arvoinen? Olisiko mun isä ollut ylpeä musta vai häpeissään? Kun katson Bentleytä tai Penelopea, tajuan elämän tarkoituksen. Jos Carmelita olisi täällä, mä kertoisin miltä musta tuntuu ja lopettaisin pelleilemisen. Pantaisin ammatilliset erimielisyydet syrjään ja katsottaisin, voisiko suhteemme toimia. Mutta nyt sitä ei tapahdu. Kunpa tämä tuska jo loppuisi. Vähitellen sota syövytti Cybertronin, myrkyttäen planeetan ytimeen asti. Orion liikkui paikasta toiseen, yrittäen kumota haittavaikutukset, kunnes päätyi itse elämän lähteemme, Primuksen kipinän eteen. Heikentynyt Primus tunnisti Optimuksessa luontaisen jalouden ja lahjoitti matriisin hänelle. Ja niin kävi, että hämmästyneestä Ryan Paxista tuli Optimus. Viimeinen Prime. Pitkästä aikaa. Jo ennen ajanlaskun alkua ensimmäinen Spinjitzu-mestari perusti Ninjagon. Mutta olette kuulleet vain puolet. Ninjagossa hyvän ja pahan välillä on aina vallinnut tasapaino. Tiedät siis, miten ensimmäinen Spinjitzu-mestari perusti Ninjagon. Mutta entä jos kertoisin, että jotta voisi olla valoa, täytyy olla varjoja. Ja varjoissa taas piilee pimeys. Aikojen alussa syntynyt synkin pimeys, ilkeä henki, jonka nimi on Overlord. Kuule, isäsi ei ollut aina samanlainen. Hänen muutosprosessinsa vei monta vuotta. Aikoinaan minä rakastin häntä paljon. Ja hän oli hyvin onnellinen, kun sinä synnyit. Ja niin tiemme erosivat, kun palasin taistelemaan veljeni rinnalle. Olimme ensimmäisen Spinjitzu-mestarin poikia, ja elementaaliliittoutuman kanssa meillä oli mahdollisuus voittaa. Poikani, olet hyvä poika. Ja pian olet suuri mies. Ja vaikka olemme vastustajia, olen silti ylpeä sinusta. Giisi-väri ei koskaan määritä sitä, kuka olet, vaan sydämesi väri. Älä luovuta, lähde täältä ja pysäytä ylhäisin. Pelasta Ninjago ja kaikki maailmat, mitä ikinä käykään. Missä olenkin, minä olen aina sinun kanssasi. Jokaisen pojan on kasvettava joskus mieheksi. Sinä itse päätät, millaiseksi. Olen nyt voimakkaampi kuin koskaan. Nyt me tuhoamme ninjat lopullisesti. Kohtalo siis lähetti oman poikani, veljeni ja vaimoni tielleni. Jos sinulla olisi voimaa tuhota se Prime, olisit tehnyt sen jo. Minä hoitelen Primein itse. Olen tämän maan mennyt ja tuleva. Ja tästä hetkestä alkaen kaikki Primeit ovat mennyttä. Garmadon on tehnyt paluun! Garmadon on palannut!